Tervetuloa eriarvoistuva Suomi-paneeliin, seminaariin. Ja nyt on viimeinen hetki vaihtaa salia, jos huomasit olevanne väärässä salissa. Vieressä salissa on palvelujärjestelmän menneisyys ja tulevaisuus, ja palveluverkon uudet mahdollisuudet on sitten tuolla hotelli Lappeen kokoustelussa. Sinne pitää vähän juosta jo. Mutta meillä on täällä tänään eriarvoistuva Suomi teemana, ja meillä on kaksi puhujaa. Meillä on Helsingin sosiaalipolitiikan professori Heikki Hiilamo pitämässä esityksen kauniita rohkeat versus köyhät ja kipeät. Ja sen jälkeen meillä on Helsingin yliopistosta valtiotieteen tohtori Johannes Kananen pitämässä esitelmän tarvitseeko hyvinvointivaltio pelastusta. Mutta ennen näitä esityksiä meillä on videotervehdys päättäjille ja alan työntekijöille, kuka kuuntelee köyhää verkostolta. Puheenjohtajakaan ei ole nähnyt videota, joten jännitys on yhtä suuri teillä kuin minullakin. Olen Ylva Krugfors, pitkäaikaissairaan lapsen vanhempi ja sosiaalityöntekijä. Kuka tahansa voi saada pitkäaikaissairaan tai vammaisen lapsen. Moni näistä vanhemmista haluaa omaishoitajaksi, mutta ei ole päässyt, kun kunnat ovat alibudjetoineet omaishoitoon. Osa vanhemmista on ollut pakotettuja jäämään pois työstä, tai heidät on irtisanottu sen vuoksi, että he ovat joutuneet olemaan lapsen sairauden takia paljon poissa töistä. Omaishoitajat tarvitsevat tukea. Meillä ei ole varaa olla tukematta omaishoitajia. Vaikeavammaisten yksilöllisiä apuvälineitä, yksilöllisesti mitattavia jalkineita ja muita apuvälineitä ei tulisi kilpailuttaa. Miltä sinusta tuntuisi, jos menisit kenkäkauppaan, löytäisit itsellesi sopivat jalkineet ja kassalla sulle sanottaisiin, et voi ottaa näitä, vaan tiskin alta annettaisiin sinulle kaksi numeroa liian pienet jalkineet, joista ei tulisi sinulle sopivia 8 kuukautta korjaamisenkaan jälkeen? Olen Sari Lehikoinen, vaihtoehtovammainen. Pystyisin kävelemään, jos olisi kengät, joilla kävellä. Eräänä päivänä, kun mä olin sossussa ja mä kuuntelin kuulutuksia vuoronumero 061, niin mä ajattelin, että en mä ole mikään numero, mä oon ihminen. Ja sit kun tuli mun vuoro, niin mä katsoin virkailijaa suoraan silmiin, mä kättelin sitä ja sanoin oman nimeni. Ja sen jälkeen ekaa kertaa musta tuntui, että mua kohdeltiin henkilönä, eikä pelkkänä sotuna. Mä oon Ilkka Tuokko. Olen Juha, entinen etuuskäsittelijä. Sosiaalitoimi on osa yhteiskunnan väkivaltakoneistoa. Etuuskäsittelijät ohjeistetaan, jonka mukaan liian ymmärtäväistä etuuskäsittelijää ei suvaita. Lisäksi etuuskäsittelijällä on tuotantotavoite, joka tarkoittaa käytännössä sitä, että he joutuvat tekemään kielteisiä päätöksiä, jotta tuotantotavoite täyttyy. Noin. Kiitokset, kuka kuuntelee köyhän verkoston Jouko Karjalaiselle, joka toimitti tämän videon. Ja keskustelu itse asiassa pääsee suoraan Twitterissä, eli hashtag tervesos, kaikki yhteen ja kaikki pienellä, joka ehtii lokkautumaan tämän aikana, niin pääsee heti sinne sisälle. Ja tosiaankin mä taisin unohtaa esitellä itseni, mä olen tosiaankin Pasi Moisio THL:stä ja toimin puheenjohtajana tämän seminaariin. Tarkoituksena on tosiaankin, että kaksi esitelmää, puolisen tuntia molemmat, Heikki Hiilamo ja Johannes Kananen, ja kunkin esityksen jälkeen pidetään 10 minuutin kysely- ja vastaushetki. Eli jos teillä tulee kysymyksiä ja ajatuksia jomman kumman esitelmän aikana, niin pankaa ylös ja olkaa valmiina sitten nostamaan käten, niin voidaan nopeasti kysyä muutamia kysymyksiä kunkin esityjän jälkeen. Mutta nyt tämän pidemmittä puheitta päästetään
meidän ensimmäinen esiintyjä, eli Heikki Hiilamo. Ole hyvä. Hyvää päivää mun puolesta ja kiitos siitä, että saan tulla puhumaan teille omasta lempiaiheestani ja kiitos myös tuosta äskeisestä videotervehdyksestä, joka tietysti vie aika vakaviin tunnelmiin. Itse olin vähän aikaa sitten tilaisuudessa katsoa tämmöisen amerikkalaisen dokumentin kuin Inequality for All, jossa tämmöinen Bill Clintonin työministeri Robert Reich on pääesiintyjä ja siinä käsitellään tuloeroja ja eriarvoisuutta aika viihteellisellä tavalla. Ja jos olette tilaisuudessa katsoa sen elokuvan, joko trailerin tai ihan koko elokuvakin netissä, niin se on mahdollista katsoa Inequality for All, joka tavallaan kertoo siitä, että tämä eriarvoisuus on kysymys, joka on aikaisemmin ollut hyvin vahvasti Pohjoismaissa esillä, ja se on pidetty yhtenä pohjoismaisen hyvinvointivaltion suurena saavutuksena, että me silloin, kun me rakennettiin tämä hyvinvointivaltio, niin tasoitettiin tuloeroja, ja tuloerot oli kaikkien hallitusten ohjelmissa keskeisellä paikalla. Ja se on ollut ikään kuin tämmöinen niin kuin Pohjoismaiden ja meidän juttu, mutta viime aikoina tuloeroista on tullut erittäin tärkeä keskustelun aihe kansainvälisesti. Ja ihan hiljattain muun muassa Barack Obama piti puheen, jossa hän totesi, että tuloerot on aikaamme määrittävä haaste. Ja tuloerot tulee joka puolella vastaan. Ja pyrin tässä omassa esityksessäni ensin käsittelemään vähän yleisemmin ja laajemmalla tasolla tuloeroja ja sitten tullaan lähemmäs tätä Suomen tilannetta tässä esitelmäni loppuvaiheessa. Tuloeroja voi ajatella oikeastaan kahdellakin eri tavalla tai hyvin monellakin eri tavalla. Yleensä niitä ajatellaan tällä tavalla yksilöiden näkökulmasta ja tämmöinen kaksi brittiläistä epidemiologiaa, Richard Wilkinson ja Kate Pickett, on esittänyt tämmöisen tuloerohypoteesi, jonka mukaan tuloerot on yhteydessä kaiken näköiseen pahoinvointiin yhteiskunnissa. Toisaalta sitten on esitetty tämmöinen taloushistoriaan perustuva hypoteesi, jossa kiinnitetään ei niinkään huomiota tiettyyn aikaan ja paikkaan ja yksilöihin, vaan erilaisiin instituutioihin ja siihen, että sellaiset yhteisöt, jotka onnistuu rakentamaan instituutioita, jotka ottaa ihmisiä mukaan, niin ne pärjää paremmin pitemmällä aikavälillä. Ja tässä mä viittaan kahden amerikkalaisen taloustieteilijän aika tuoreisiin tutkimuksiin. Tuloerot, mistä ne oikeastaan kertoo? Yleensä tuloeroja ajatellaan, että no, tuloerot tarkoittaa samaa kuin se Gini-kerroin. Eli että se jollakin tavalla pelkistetään, että se on tuloja koskeva asia ja että se koskee jotakin niin kuin valtioiden välisiä eroja. Ja se, minkä takia tuloeroja lähestytään tämmöisen Gini-kertoimen näkökulmasta, niin se johtuu aika paljon siitä, että meillä on kaikkein helpointa saada tietoa ja meillä on eniten tietoa näistä tuloista. Mutta erilaisia eroja on myös monissa muillakin alueilla, resurssien alueilla, kuten varallisuudessa. Varallisuuseroja jonkin verran mitataan, mutta niistä on hyvin vaikea saada kattavia tietoja. Ja yleensä ne varallisuuseroja kuvaavat tiedot perustuu omaisuustulojen tuottoon, ja siitä on tehty jotain päätelmiä sitten varallisuudesta, eli että suoraan varallisuudesta ei ole juurikaan saatavissa tietoja yhdessä maassa, puhumattakaan sitten vertailevista tutkimuksista. Yksilöiden välillä on eroa myös statuksessa, ja usein puhutaankin sosioekonomista luokkien välisistä eroista. Ja toki sitten myös terveydessä, jota voidaan mitata joko koettuna terveytenä tai sitten ehkä yleisemmin vielä
vielä eliniän odotteena. Ja yksilöiden näkökulmassa niin nämä tuloerot on kuitenkin semmoinen siinä mielessä hyvä yleiskäsite eriarvoisuudelle, että ne liittyy näihin kaikilla muilla alueilla toteutuvaan eriarvoisuuteen. Eli tulot on aika hyvä tämmöinen niin kuin proksi tai indikaattori kaikenlaiselle eriarvoisuudelle. Laajemmassa näkökulmassa tietysti ne tuloerot, ne kuvaa sitä, että miten resursseja jakavat instituutiot toimii. Käytännössä se ei tarkoita pelkästään sitä, että kuinka kireää on esimerkiksi verotus tai kuinka progressiivista on verotus, vaan se tuloja jakavat tai resursseja jakavat instituutiot liittyy myös siihen, millä tavoin jaetaan kykyä ansaita, lähinnä nyt koulutusta ja inhimillistä pääomaa kuvaaviin tai niihin instituutioihin, jotka rakentaa inhimillistä pääomaa. Ja tietysti kaikkein tärkeintä tässä näkökulmassa, yhteiskunnan näkökulmassa, on tietysti markkinoiden toiminta, koska markkinathan jakaa tuloja ja resursseja. Ja markkinat eivät synny itsestään, vaan markkinat on yhteiskunnallisten instituutioiden luoma tosiasia. Ne eivät ole millään tavalla luonnollinen tila, vaan ne on synnytetty ja luotu. Ja niillä on paljon vaikutuksia sitten yksilöille ja tuloerot kuvaa sitä, että minkälaisia ne vaikutukset on sitten yksilöille. Tämä on tosiaan tämä Richard Wilkinson ja Kate Pickettin kirja The Spirit Level, joka myöhemmin sitten käännettiin suomeksi ja joka synnytti tämmöisen hyvinkin laajan keskustelun. Tämä ilmestyi 2009 jo aikaisemmin. Nämä kaksi tutkijaa oli julkaissut monia erilaisia tutkimuksia, jotka oli ehkä vähän sofistikoituneempia, ja niitä oli julkaistu tämmöisissä vertaisarvioiduissa lähinnä kansanterveystieteen tieteellisissä julkaisuissa, mutta tämä oli semmoinen populaari kirja, joka nosti tämän tuloerokysymyksen laajempaa keskustelua. Ja hyvin yksinkertaisesti tämä hypoteesi, jota tässä kirjassa todistetaan, on se, että tämmöinen taloudellisen eriarvoisuuden korostaminen niin johtaa sairaampaan ja onnettomampaan elämään. Ja että siinä on kysymys niin sanotusta gradientsista, eli tuloerot ei kuvaa vaan sitä, että miten elämä muuttuu köyhimmillä ihmisillä. Niin kuin tässä alussa oli tämä nimenomaan tämä kuka kuuntelee köyhän näkökulma, vaan suuret tuloerot on vahingollisia kaikille, paitsi niin kutsutuille tosi rikkaille. Siitä käytetään myös nimitystä sikarikkaat ja tavallaan populaari ilmaisu. Et kaikille muille ne on vahingollisia. Et tavallaan se vahingollisuuden aste lisääntyy, mitä alemmas mennään sitten tuloissa. Ja vahingollisuus on toki suurinta sitten köyhimmille, mutta myös keskiluokkaa, ehkä ylempääkin keskiluokkaa kuuluvat ihmiset kärsii hyvin suurista tuloeroista. Ja tässä aineistona on käytetty maiden välisiä vertailuja, mutta sitten myös Yhdysvaltojen osavaltioiden välisiä vertailuja. Ja tavallaan se perusidea on se, että kun on ajateltu, että taloudellinen kasvu lupaa meille parempaa elämää ja taloudellinen kasvu ratkaisee meidän yhteiskuntien ongelmia, jo voidaan kuitenkin osoittaa ihan tämmöisellä hyvin vastaansanomattomalla mittarilla, kuten eliniän odote, että itse asiassa eliniän odote ei enää pitene silloin, kun me ollaan tietyllä tulotasolla. Tässä on kysymys tämmöisestä banaanikäyrästä, eli niin kuin huomaatte, että silloin kun me mennään tuonne noin 20 000 dollaria vuodessa bruttokansantuote per henki, niin silloin eliniän odote ei enää pitene, vaan muut asiat vaikuttaa elinen odotteeseen, eli tässä tapauksessa niin kuin terveyteen. Eli terveys ei ole enää suhteessa maan tulotasoon rikkaissa maassa, vaan siihen, että miten ne tulot on jakautunut tämän maan sisällä. Eli tässä teistä katsoen oikealla on tämmöinen kuva siitä, että
miten elinikä vaihtelee Englannissa ja Walesissa tämmöisen niin kuin deprivaatioindeksin mukaan. Ja tässä näkyy tämä gradientti, eli että mitä syrjäytyneempi on ja heikommassa asemassa on, niin sitä alhaisempi on tämä elinajan odote. Ja tämä menee niin kuin kautta linjan. Tämä selittää hyvin vahvasti tätä ilmiötä. Tässä on nyt semmoinen, mä en näytä tästä kirjassa nyt sen enempää näitä kuvia, mutta tässä nyt on yksi tämmöinen yleisindeksi, missä tosiaan, ja tässä näkyy myös se tapa, jolla tässä kirjassa argumentoidaan, eli tämmöisillä korrelaatiotaulukoilla, niin osoitetaan, että miten ylipäätään elinajan odote, yleisesti pärjääminen matematiikassa ja lukemisessa, lapsikuolleisuus, henkirikokset, vankilat, teiniraskaudet, sosiaalinen luottamus, ylipainoisuus, mielenterveysongelmat ja sosiaalinen liikkuvuus on yhteydessä siihen, että kuinka tasaisia tuloerot on. Ja näissä vertailuissahan Suomi yleensä pärjää hyvin. Me kuulutaan muutamien muiden Pohjoismaiden ja sitten muutamien muiden maiden, kuten esimerkiksi Japanin ja eräiden Itä-Euroopan maiden kanssa niin kuin semmoiseen hyvää sarjaa. No miksi tuloerot voisivat olla sitten tärkeitä kysymyksiä ylipäätään yhteiskuntien kestävyyden kannalta? Niin yleensä tuloerot, isot tuloerot synnyttää niin kutsuttua ilmiötä, jota kutsutaan englanniksi sanalla rent seeking, joka tavallaan tarkoittaa sitä, että ne, joilla on erittäin paljon valtaa ja rahaa, niin ne voi käyttää tätä valtaa ja rahaa parantajakseen omaa asemaansa. Ja siinä ehkä korruptio on tämmöinen niin kuin selkein merkki, joka on tunnettu ja iso ongelma muun muassa tuossa itäisessä naapurimaassamme, jossa tuloerot on ehkä, no en uskalla sanoa, että korkeimmat maailmassa, mutta ei varmaan kovin paljon puutu. Mutta isot tuloerot myös vääristää kulutusta, investointien ja kulutuksen suhdetta. Silloin kun on paljon sitten muutamilla harvoilla henkilöillä sijoitettavaa varallisuutta, se luo tämmöistä rahamarkkinoiden epävarmuutta. Ja myös sitten ylipäätään tämmöinen yhteiskunnan legitimiteetti heikkenee. Että jos nähdään, että etuoikeudet periytyy ja yhteiskunnallinen hyvä ja resurssit jaetaan vain muutamille onnekkaille, niin silloin tavallaan sitoutuminen yhteiskunnan pelisääntöihin heikkenee. Ja tavallaan tämmöinen kestävä hyvinvointi tarkoittaa sitä, että toteutuu yhdenvertaiset mahdollisuudet ja tasa-arvo. Ja siinä on tämmöinen niin kuin hyvän kehä olemassa, jossa luottamus niihin instituutioihin, jotka jakaa resursseja tasapuolisesti yhteiskunnassa, se synnyttää uutta luottamusta ja näin se tavallaan vahvistaa itseä. Tämä on semmoinen mekanismi, jolla tätä Pohjoismaiden hyvinvointivaltiota on selitetty. Ja varmaan Johannes palaa tähän sitten omassa esityksessään, miten hyvin se tällä hetkellä toimii. Ja sitten taas tämmöinen noidankehä on se, että on epäluottamusta näihin instituutioihin, koulutusjärjestelmään, rahamarkkinoihin, työmarkkinoihin, kuntiin, valtioon. Ja se synnyttää uutta epäluottamusta ja sitten se alkaa ruokkia itse itseään. No tietysti sitten tässä tuloerokeskustelussa niin esittää myös aika usein vastaväitteitä. Ja ihan tuore esimerkki oli Jan Vapaavuoren haastattelu. Oliko se Helsingin Sanomissa, jossa hän sanoi, että oikeudenmukaisuus niin se on niin kuin hyvä juttu, mutta että se heikentää tämmöistä talouden dynamiikkaa. Ja siinä taustalla voi nähdä tämmöisen amerikkalaisen ekonomistin Arthur Okunin esittämän ajatuksen siitä, että on olemassa tämmöinen iso vaihtokauppa. Häneltä ilmestyi vuonna 1975 yksi tämmöinen kirja, Equality and Efficiency, The Big Trade-off. Eli hänen argumentinsa oli se, että silloin jos meillä on tasa-arvoinen yhteiskunta, oikeudenmukainen yhteiskunta, niin
lähdetään sitä luomaan, niin meillä itse asiassa on kädessä tämmöinen vuotava ämpäri. Ja se ämpäri vuotaa kahdesta syystä. Ensinnäkin se ämpäri vuotaa sen takia, että jos rikkailta annetaan köyhille, niin silloin kuluu rahaa siihen byrokratiaan, sen asian hallinnoimiseen. Ja toinen, minkä takia se ämpäri vuotaa, on se, että silloin kun näitä rikkailta otetaan ja annetaan köyhille, niin sitten rikkaat tekee vähemmän töitä ja sitten myös köyhätkin tekee vähemmän töitä. Eli että siinä on tämmöisiä negatiivisia kannustinvaikutuksia. Ja tämä on ollut semmoinen hallitseva viisaus taloustieteilijöiden keskuudessa. Yksi niistä monista hallitsevista viisauksista, jotka on nyt ehkä tässä pohjoismaisessa keskustelussa korostunut viimeisen 20 vuoden aikana. Mutta myös yksi niistä viisauksista, jotka ihan empiirisellä tutkimuksella on osoitettu kyseenalaisiksi. Ja kiinnostavaa on se, että ne on osoittanut kyseenalaiseksi tämän ajatuksen kansainvälinen valuuttarahasto ja kansainvälisen valuuttarahaston julkaisemat tutkimukset, jotka on osoittanut, että itse asiassa tämä logiikka ei meekään tällä tavalla, vaan kysymys onkin ihan päinvastoin. Eli ne yhteiskunnat, jotka on tasa-arvoisia, jossa nämä instituutiot pystyy luomaan ja jakamaan resursseja tasaisemmin, niin niissä talouskasvu on kestävämpää ja ylipäätään myös, että tuloerojen tasaaminen edistää talouskasvua, jossa tavallaan se yksinkertainen ajatus on se, että silloin kun kaikki tai mahdollisimman monet pystyy osallistumaan esimerkiksi työmarkkinoille ja koulutukseen pääseminen on helppoa, niin silloin talouskasvu on kestävämpää, eikä ole tämmöisiä kulutuksen vääristymiä eikä ole myöskään sitten tämmöistä elitismiyhteiskuntaa, missä esimerkiksi vain rikkailla ihmisillä on varaa kouluttaa lapsiaan ja köyhien ihmisten lahjakkaat lapset eivät koskaan pysty käyttämään kykyä siinä määrin, kun olisivat tasa-arvoisessa yhteiskunnassa pystyneet käyttämään. Eli toisin sanoen tämmöiset kestävät instituutiot, jotka jakaa näitä resursseja, niin ne takaa, että nämä tuloerot pysyvät vähintäänkin kohtuullisina. No mitä oikeastaan olen maininnut näistä asioista, mä menen ehkä vähän tästä eteenpäin. No tässä on oikeastaan argumentti osoitettuna graafisessa muodossa, eli me hyväksytään hyvin, oikeastaan kaikki hyväksyy sen ajatuksen, että kenenkään kohtalo ei pitäisi riippua, eikä menestyminen pitäisi riippua kotitaustasta. Me hyväksytään tämmöinen ajatus meritokratiasta ja yhteiskunnasta, jossa niin kuin omilla ponnistuksillaan päästään eteenpäin. Se on tavallaan osa tätä tämmöistä markkinatalouden henkeä ja sen semmoinen niin kuin positiivisena pidetty puoli. Ja sitten jos me kuitenkin katsotaan niin kuin niitä maista, missä tätä puhutaan tämmöistä amerikkalaista unelmasta ja siitä, että miten jokainen voi olla oman onnensa seppä, ja mitataan sitä tämmöisellä yksinkertaisella laskutoimituksella, jolla katsotaan, että kuinka paljon lasten tulot on yhteydessä vanhempien tuloihin. Tässä tapauksessa on katsottu isien ja poikien välistä suhdetta. Ja huomataan, että ne maat, missä nämä tuloerot on suuria, niin niissä maissa niin vanhempien ja lasten väliset tulot on kiinteämmässä yhteydessä toisiinsa, eli toisin sanoen, omat ansiot eivät ole niin ratkaisevia, vaan sitten se, että minkälaiseen kotitaustaan sattuu syntymään. No, tämä alkuosa tästä sarnastahan käsittelee niin kuin sellaista pohjoismaisen hyvinvointivaltion kultaista kautta ja siitä, miten me ollaan totuttu ajattelemaan tuloeroista täällä Pohjoismaissa. Ja nyt tässä loppuosassa mä keskityn sitten tähän enemmän Suomen tilanteeseen. Ja Suomen tilanteessa oikeastaan erikoista on lähinnä vain se, mitä meillä tapahtui 5 vuoden aikana 90-luvun loppupuolella. Tuloerothan meillä tasaantui hyvin tasaisesti pitkän aikaa ihan tuohon 90-luvun alkupuolelle asti. Sen jälkeen pysyi tasaisena, mutta 1995-2000 siinä aikana niin tuloerot kasvoi erittäin voimakkaasti Suomessa. Ja tämä kasvu oli hyvin poikkeuksellista
tällä ajanjaksolla tuloerot kasvoi Suomessa enemmän kuin missään muussa OECD-maassa. Ja erityisen selvästi kasvoi nimenomaan kaikkein parhaiten ansaitsevien tämän ylimmän tulokymmenyksen tai ylimmän prosentin tulot. Ja tämä kehityskulku ei sinänsä ole mitenkään erityinen, vaan se luonnehtii kaikkia muitakin länsimaita. Et juuri nimenomaan ne kaikkein parhaiten menestyneet niin on ottanut suuren irtioton. Ja tässä on katsottu tulokymmenyksittäin sitten tätä kehitystä. Me nähdään, että tämä ylin tulokymmenys, sen osuus kaikista tuloista on ollut tuolla 60-luvun puolivälissä lähes 25%, ja sitten se on tasaisesti laskenut tuonne noin 17%, kun ollaan päästy tuohon hyvinvointivaltion kultaisen kauden loppupuolelle 90-luvun alkuun, ja sitten se nousi hyvin voimakkaasti 95-2000, ja sen jälkeen se on pysynyt tällä korkealla tasolla. Ja vastaavasti, jos me katsotaan tätä alinta tulokymmenystä, niin sen osuus on ollut ehkä noin 3% kaikista tuloista, mutta sitten tässä hyvinvointivaltion rakentamisen kuluessa se nousi noin 5% tuonne 90-luvun alkuun mennessä, ja sen jälkeen se on sitten taas pudonnut lähes samalle tasolle, missä se oli tuossa 60-70-luvun taitteessa. Ja se, mihin myös Anne Vapaavuorikin viittasi tässä omassa esityksessä, että hän ei ole niinkään huolestunut tuloeroista, vaan terveyseroista. Ja tämä kuvio kertoo siitä, miten terveyserot on kehittynyt. Eli miten erilaisiin tuloviidenneksiin jaetut ihmisryhmät, niin heidän eliniän odotteensa on kehittynyt. Eli kuinka monta odotettavissa olevaa elinvuotta on vielä 35-vuotiailla naisilla ja miehillä. Ja tässä niin kuin näkyy se, että naisten eliniän odote on korkeampi kuin miehillä hyvin selvästi. Ja tässä on ne tuloryhmien välisiä eroja. Ja ne tuloryhmien väliset erot on sinänsä ihan ymmärrettäviä, koska tässä on kysymys osittain valikoitumisesta. Jos esimerkiksi on joku terveyttä haittaava sairaus, niin sen vuoksi 35-vuotiaana on alemmat tulot kuin jollakaan muulla, jolla ei ole tätä haittaa. Ja sinänsä tämä valikoituminen on ihan niin kuin, sitä ei oikeastaan voida juuri mitenkään poistaa. Ehkä sitä voidaan jotenkin tasata. Mutta sen sijaan se, mikä tässä on hälyttävää, on juuri tämä kehitys, että nämä erot on kasvanut näin suureksi, että naisilla on oltu tässä noin 4 vuodessa ja päädytty noin 7 vuoteen, miehillä ollaan oltu 7,5 vuodessa ja päästy 12,5 vuoteen. Ja tässä alimmassa tuloviidenneksessä miesten eliniän odote ei ole kasvanut oikeastaan ollenkaan. Eli kaikki se kehitys, mitä on tapahtunut viimeisen 20 vuoden aikana, niin 35-vuotiailla miehillä, jotka on alimmassa tuloviidennyksessä, niin he on jäänyt käytännössä paitsi siitä kokonaan. Sinänsä me voidaan kinastella siitä, että mikä on oikea määritelmä köyhyydelle ja rikkaudelle, mutta yksi tapa määritellä asia on se, että ainoa rikkaus elämässä on elämä itse. Ja jos odotettavissa oleva elinikä on näin paljon lyhyempi kuin muilla, niin tämä on hyvin vakava yhteiskunnan ongelma. Ja se, että mistä tämä sitten johtuu, niin se omasta mielestäni kuitenkin palautuu näihin taloudellisiin olosuhteisiin ja näihin tuloeroihin ja työmarkkinoilla tapahtuneisiin muutoksiin ja myös palvelujärjestelmässä tapahtuneisiin muutoksiin, jotka taas liittyy näihin tuloeroihin. No, näistä tuloeroista, niin niitä voi, niin kuin sanoin, niitä usein mitattu täällä niin kuin yhden valtion sisällä, ja valtioita on sitten verrattu toisiinsa. Mutta eriarvoisuus eri mittareilla ja erityisesti sitten vielä tuloerotkin, niin silloin myös muitakin ulottuvuuksia kuin tämä valtakunnallinen ulottuvuus. Yksi, mikä on kiinnostava kysymys, on se, että miten tulot jakautuu siinä yhteisössä, jossa ihmiset elää.
Meillä on oikeastaan niin kuin tavallaan kaksi eri teoriaa, miten me ajatellaan, että miten tuloerot vaikuttaa terveyteen. Ensimmäinen teoria väittää, että kysymys on tietynlaista psykologisista mekanismista ja vertailusta. Että ihmiset vertailee omaa tilannetta ja toisten ihmisten tilanteeseen. Ja jos he huomaa, että he tässä vertailussa jää huonompaan asemaan, niin se lisää stressiä. Ja sitten se myös lisää semmoisia negatiivisia tapoja selvitä siitä stressistä, kuten esimerkiksi päihteiden käyttöä. Ja tavallaan tämä vertailu aiheuttaisi sen psykologisen stressin ja se aiheuttaisi sitten nämä negatiiviset terveysvaikutukset. Ja tällöin voisi ajatella, että on kiinnostavaa se, että kehen sitten verrataan. Ja jos ajatellaan yhtä referenssiryhmää, niin se voisi olla yhden kunnan asukkaat. No sitten toinen tapa ajatella on se, että katsotaan, että mikä on tilanne niin kuin oma tilanne suhteessa siihen, miten muut ihmiset elää samassa maassa. Ja sitä voidaan mitata joko tällä Gini-kertoimella, mutta sitä voidaan mitata myös tämmöisellä suhteellisella köyhyysmittarilla, joka on 60% mediaanituloista. Ja se, mikä on oikeastaan kiinnostavaa, että jos me katsotaan sitä, että miten nämä kunnan sisäiset tuloerot ja sitten taas suhteellisesti köyhien osuus on kaikissa Suomen eri kunnissa. Tässä jokainen piste edustaa yhtä Suomen kuntaa, niin näiden välillä ei oikeastaan ole mitään yhteyttä. Toisin sanoen se, että miten tulot on jakautunut kunnan sisällä, on yksi kysymys, ja se, että miten paljon kunnassa on suhteellisesti köyhiä henkilöitä, niin se on ihan toinen kysymys. Ja nyt jos katsotaan, tietysti huomioon kiinnittää tuo yksi kunta, missä tämä kunnan sisäinen eriarvoisuus on ylivoimaisesti Suomen suurin, ja sitten taas tämä köyhien osuus tässä kunnassa on kaikkein pienin, niin onko mitään arvauksia, että mikä kunta tämä on, tuo äärimmäinen tuolla? Tää. Ei mitään arvauksia. Kauniainen. Joo, no se on Kauniainen. Mutta tosiaan, jos ajatellaan tätä tuloerokysymystä, niin sitä oikeastaan olisi pohdittava näillä molemmilla ulottuvuuksilla. Ei ainoastaan sillä niin kuin valtakunnan ulottuvuudella, vaan myös sitten tällä niin kuin kunnan sisäisellä ulottuvuudella. No se, miten nämä eri ulottuvuudet sitten vaikuttaa kansalaisten hyvinvointiin, niin tämä on aika vaikea kysymys tavallaan tutkia, koska perinteisesti näitä asioita tutkitaan sillä tavalla, että meillä on olemassa joku koeryhmä, jolle me annetaan esimerkiksi lääkettä A, ja sitten meillä on tämmöinen kontrolliryhmä, jotka ei saa sitä lääkettä. Tai sitten meillä on joku tietty leikkaus tai joku tietty terapia tai joku muu asia, joku tietty altistuminen. Se voi olla myös negatiivinen altistuminen, kuten altistuminen vaikka passiiviselle tupakoinnille. Eli meillä on olemassa altistunut ryhmä ja sitten meillä on olemassa ryhmä, joka ei ole altistunut. Ja sitten me verrataan näitä toisiinsa. Jos me alkuvaiheessa ollaan satunnaistettu, että nämä ryhmät on kaiken muun asian suhteen ihan samankaltaisia, paitsi sen altistumisen suhteen, niin silloin me saadaan tietää, että mikä se on se altistumisen vaikutus. No, se mikä on tietysti tässä tuloerokysymyksissä hankala mitata on se, että me kaikki samanaikaisesti altistutaan niille. Me ei voida ottaa mitään erityisryhmää. Joskus on miettinyt sitä, että mitäs ne, jotka, nyt kun meillä nämä tuloerot kasvoivat tosi paljon, mitäs ne, jotka asuivat sen aikaa ulkomailla, että jos niistä saisi tämmöisen vertailuryhmän, mutta ei sekään taida onnistua. Ja yksi tapa oikeastaan sit katsoa näitä eroja on se, että verrata vaan niin kuin yhden kunnan tasolla näitä muutoksia, ikään kuin jolloin jokainen kunta on oma kontrolliryhmänsä. Puhutaan niin sanotusta kiinteiden vaikutusten mallista. Mä oon itse tehnyt muutamia alustavia tutkimuksia ja oon omasta mielestäni onnistunut osoittamaan, että nämä molemmat asiat on ollut merkityksellisiä, kun on katsottu tätä kehitystä Suomessa vuodesta 1995
Se on itse asiassa 95 eikä 96, tuossa kalvos on väärin, vuoteen 2011. Eli näyttää siltä, että se kunnan sisäiset tuloerot, ne on lisännyt, tai niissä kunnissa, missä tuloerot on kasvanut, niin on ollut enemmän omaisuusrikoksia, enemmän avioeroja, enemmän alkoholin käyttöä. Ja sitten taas ne kunnat, jotka on jäänyt jälkeen tästä kansallisesta tulokehityksestä, jossa on ollut suhteellisesti köyhiä enemmän, niin siellä taas on ollut enemmän väkivaltaista rikollisuutta, avioeroja ja alkoholin kulutusta. Ja kiinnostavaa on sitten myös se, joka tavallaan palautuu nyt tähän instituutiokeskusteluun, on se, että näyttäisi myös siltä, että nämä molemmat asiat, tämän kunnan sisäisten tuloerojen kasvu ja sitten myös tämän suhteellisesti köyhien kasvu, niin alentaisi äänestysaktiivisuutta. Eli siellä, missä kärsitään tästä tavallaan niin kuin tuloeroista molemmilla ulottuvuuksilla, niin siellä myös äänestäminen olisi sitten vähän passiivisempaa. Ja mielestäni olennaista olisi tarkastella tätä tuloerokysymystä, ei vain sellaisena kysymyksenä, että miten Suomi suhteessa muihin maihin tai miten Suomi suhteessa aikaisempaa, vaan se, että tarkasteltaisiin myös maan sisäisiä tuloeroja. Voidaan tarkastella myös alueellisia, ei tarvitse vain kunnan välillä. Voidaan katsoa myös maakuntien välillä, voidaan katsoa myös sairaanhoitopiirien välillä ja niin päin pois. Eli tavallaan tarvittaisiin syvempää ymmärrystä siitä, että miten tuloerot vaikuttaa ihmisiin. Ja se, miten tuloeroja voidaan poistaa, niin me ollaan paljon keskustelussa kiinnitetty huomiota siihen, että miten tämä toteutetaan tulonsiirtojen avulla. Ja tulonsiirto on ollut se keskeinen keino. Ajatellaan, että me nostetaan esimerkiksi toimeentulotuen tasoa tai me nostetaan joitakin perusturvaetuuksia, jolla on tärkeä merkitys, mutta sellaisessa tilanteessa, missä meillä alhainen koulutus tai joku muu työmarkkinoilla pärjäämistä heikentävä tekijä aikaisempaa selvästi enemmän johtaa pitkäaikaistyöttömyyteen, niin tämmöisessä tilanteessa niin hyvin tärkeää olisi se, että me voitaisiin myös markkinoiden kautta tasata tuloeroja. Toisin sanoen, että työmarkkinoille pääsisi enemmän ihmisiä. Ihmiset voisivat osallistua työmarkkinoilla niillä kyvyillä, jotka heillä on. Ja tavallaan se, myös se silloin merkitys tässä tämmöisessä niin kuin hyvinvointivaltion legitimiteetin kannalta ja sen kannalta, että me kaikki ollaan omien kykyjemme mukana työmarkkinoilla ja pitämässä huolta itsestämme ja sitten omien tarpeidemme mukaan saamme sitten turvaa hyvinvointivaltiolta. Kiitos. Mä päätän esitykseni tähän. Olisi aikaa muutamille kysymyksille yleisöstä. Herättikö mitään kysyttävää? No mä voisin lämmitellä. Mulla jäi, jos mä saan sun kalvoja vielä taaksepäin, niin tämä kuvio herätti juuri ajatusta siitä, että minkä takia alimpaan tulokymmenykseen kuuluminen on aiheuttaa niin kuin terveyseroja, tai siis minkä takia se on tapahtunut tuo muutos elinajan odotteessa juuri pienitulosten ja muiden välillä 80-luvun lopusta 2007 vuoteen, niin varmaan työttömyys on varmaan tuossa yksi merkittävä selittäjä, kun tuo hyppäyskin, tai siis katsoo noita trendejä, niin varmaankin se on muuttunut. 80-luvulla pienituloiset oli kumminkin pääsääntöisesti työssä käyviä, koska työttömyysaste oli niin pieni, ja taas sitten nykyään työttömyys lyö leimaa siihen pienisuloisuuteen, eli voisiko se selitys olla juuri niin kuin työttömyyden kautta, eli pienituloiset 80-luvulla oli sitoutunut työmarkkinoille ja yhteisöön, ja 2000-luvulla enemmänkin sitten pitkäaikaistyöttömyys. En tiedä, mitä mieltä sä olet, Heikki.
Kyllä siis työttömyys vaikuttaa monellakin tavalla. Yksi reitti on myös sitten tämä palveluiden piiriin pääseminen ja työterveyshuollon rooli. Kysymys on tavallaan sit siitä psykologisesta asiasta, että on mukana työssä ja voi tuntea itse tarpeelliseksi. Niin, kuuluuko nyt tästä? Niin tosiaan, että työttömyys vaikuttaa monellakin kautta, että toisaalta se vaikuttaa sitten semmoisen psykologisena tekijänä, että voi tuntea itse tarpeelliseksi ja olla osallinen tämmöiseen niin kuin vallitsevaan elämäntapaan, mutta toisaalta se vaikuttaa myös niin kuin palveluiden kautta, palveluiden piiriin pääsemisen kautta, eli lähinnä sitten työterveyshuollon kautta. Tietysti sitten se, että minkä takia tämä kehitys on niin kuin jyrkempää miehillä, niin siihen mulla on yksi oma teoria, jota en ole kyllä vahvemmin testannut, mutta ajattelen, että saattaa johtua myös siitä, että tämmöinen niin kuin pärjääminen parisuhdemarkkinoilla on heikentynyt pienituloisilla miehillä, ja joka saattaisi liittyä myös siihen, että naisten koulutusaste on noussut niin paljon korkeammaksi kuin miesten. Ja mun mielestä siinä on jonkin verran niin kuin indikaatioita, että pienituloisemmat miehet jää aikaisempaa useammin yksin, ja yksin asuminen on kans vahvasti yhteydessä sitten miehillä vahvasti yhteydessä sitten ennenaikaiseen kuolleisuuteen. Ei kellään muuta kysyttävää vielä. Siellä mikrofoni tulee. Voisitko esitellä itse asiassa lyhyesti niitä? No niin, nyt varmaan kuuluu. Eli tosiaan Sakari Rokkanen Vantaalta sosiaali- ja terveyslautakunnasta. Ja kysymys liittyy ehkä oikeastaan se viimeiseen diaan, mihin tämä esitys päättyi. Kiitos kovasti Hilmalle esityksestä. Se oli tuo kysymys, että oikeastaan ehkä kysymys liittyy siihen, että mikä dia olisi tullut tämän dian jälkeen, jos olisi jatkettu esitystä vielä vähän eteenpäin. Eli kysymys koskee tätä, että alhaisempia tuloja työllisyysasteen kautta, niin kun puhutaan näistä ihmisistä, jotka kuuluu alhaisimpaan tuloluokkaan, niin tällä lyhyesti, niin minkälaisia keinoja olisi, että tämän tuloluokan työllisyysasta voidaan nostaa, niin kuin omia ajatuksia? Täällä on yleisesti tuo Antti Parpo, joka on tämän osallistavan sosiaaliturvan valmistelevan työryhmän varapuheenjohtaja, eikö niin? Se on tietysti yksi sellainen yritys, mutta ehkä laajemmin ottaen ajatuksena on se, että miten sosiaaliturvaa ja työssäkäyntiä pystyisi yhdistämään. Se on aika niin kuin sellainen vaikea alue, koska siinä on tavallaan riskinä sitten se, että jos tehdään vääriä toimenpiteitä, niin käy niin, että ne, jotka tällä hetkellä ei ole köyhiä, niin niistä tulee työssäkäyviä köyhiä. Kun tavallaan tarkoituksena olisi se, että ne, jotka nyt on köyhiä, niin niistä tulisi työssä käyviä köyhiä. Ja ajatuksena on se, että työssä käyvät köyhät on aina vähän paremmassa asemassa kuin köyhät. Ja tämä on niin kuin siis hirveän delikaatti ja vaikea kysymys. Ja toki siitä voi sanoa, että se on sellainen, mikä on yhteinen kaikille Euroopan maille. Jotkut maat on onnistunut siinä paremmin kuin toiset. Saksaa pidetään tällä hetkellä, ehkä aikaisemmin Tanskasta puhuttiin, mutta nykyään ehkä Saksaa pidetään parhaimpana esimerkkinä, ja Saksassakin tämä politiikka, jota on harjoitettu, niin on herättänyt paljon kritiikkiä. Et helppoja ratkaisuja siihen ei ole, mutta yhtä kaikki se on kyllä semmoinen itsenäinen, että se on semmoinen ydinkysymys tulevaisuuden kannalta. Kiitos. Siellä oli Jouko Karjalaisella. Painatko sitä? Joo, Jouko Karjalainen THL:stä, ja olen myös siinä osallistuva sosiaaliturvatyöryhmästä. Heikki osin oikeastaan vastasikin tähän kysymykseen tai kommenttiin. Siis meillä on pulma se, että myös nämä nyt aika paljon mainostettu ja hyväksi niin kuin eri puolilla todetut suojaosat, joita työttömyysturvaan tuli, niin nehän toimii ihan samalla tavalla kuin pahimmillaan se osallistuva sosiaaliturva. Ne on tuottaa halpa työvoimaa työmarkkinoille ja pitkällä tähtäimellä, niin niissä on ihan sama riski kuin vaikka 400 euron työpaikat Saksassa. Siinä on ihan samasta niin kuin tasosta kyse. Ja
ja ne on pulmallisia juttuja, niihin ne todellakaan on helppoja ratkaisuja. Kiitos. Onko Heikillä kommenttia tähän? Jouko viittasi tähän tämän vuoden alussa voimaan tulleeseen lakiin, jossa työttömyysturvalla voi ansaita 300 euroa, että se ei vaikuta vielä mihinkään. Tarkoitettu juuri tämmöisiä lyhytaikaisia työkeikkoja vastaanottamisia. Pomo, mielestäni kaiku korvista. Mä olen niin ujo mies vielä. Tuota, onko vielä kysyttävää? Selvä, me voi olla vielä, anteeksi, siellä. Esittelitkö itsesi? Risto Asikainen Kuopiosta, ihan tähän köyhyyden jatkamiseen ja tuloerojen kasvuun, niin tässä tulee sitten vielä nuorena sairastuneet ja vammaiset, jotka niin kuin ikään kuin menee vielä edelle tästä, joilla on tuloja, köyhiä, ne on köyhiä, sitten on vielä köyhempiä, ilmeisesti tämä luokka, jolla on niin kuin periaatteessa, ne häviää kohta maailman kartalta, tai lisääntyy, kuinka vaan. Heikki. No kyllä itse ajatuksena on tavallaan se, että ei näitä tuloeroja voida sillä mitenkään kaventaa, että heikennetään niiden tilannetta, jolla ei ole mitään edellytyksiä itse hankkia itselleen tuloja. Että kyllä siinä tämän tyyppisessä tilanteessa niin hyvinvointivaltion tulonsiirroilla on se kaikkein keskeisin tehtävä. Ja siinä nyt ehkä kehitys ei ollut niin negatiivinen kuin saattaisi niin kuin julkisuudesta ymmärtää, että ne on kuitenkin sitten, takuueläke oli aika huomattava parannus aikaisempaan ja on myös työttömän peruspäivärahaa nostettu. Siinä on tehty tasokorotuksia, ei ehkä riittäviä, mutta kuitenkin niin kuin yleiseen taloustilanteeseen nähden niin kohtuullisen hyvin ja myös jos vertaa sitten Suomeen muutamiin muihin maihin, niin kohtuullisen hyvin. Mutta jotenkin se ajatus ja oletushan meillä oli se, että me tehtiin näitä kipeitä päätöksiä ja nyt sitten nopeasti lähtee tämä talous toipumaan ja me päästään parantamaan monia etuuksia ja kehittämään hyvinvointivaltiota, mutta oma tuntumani on tällä hetkellä, että ne hyvinvointivaltion kannalta ne vaikeimmat vuodet on selvästikin niin kuin edessäpäin. Näihin sanoihin, kun täytyy lopettaa, vai onko kellään vähän lohdullisempaa näköpiirissä? Kiitos kysymyksellä. Me mennään meidän seuraavaan esiintyjään, eli Johannes Kanaseen, ja sen jälkeen meillä on aikaa vielä jonkin verran keskustelulle. Eli Johannes vastaa Heikin synkkään ennusteeseen siitä, että suomalaisen hyvinvointivaltion kiiras tuli jo vasta edessä. Ja toivottavasti Johannes vastaa ainakin osittain tähän kysymykseen myös siihen, että tarvitseeko sitä ylipäänsä pelastusta. Ole hyvä. Joo, olisi sitä kaukosäädäntä, ei sitten siinä. Joo. Terve vaan kaikille munkin puolestani. Mä olen siis Johannes Kananen. Siitä löytyi kaukosäädäntä. No niin. Mä työskentelen tutkijatohtorina Helsingin yliopistolla ja oikein paljon kiitoksia järjestäjille kutsusta tulla puhumaan tänne tärkeistä asioista. Ja tässä onkin hyvin jo tavallaan päästy aiheeseen sisään, niin mä voisin yrittää tässä jatkaa niin kun tuomalla tämmöisen vähän toisenlaisen tai oman näkökulman niin kun näihin ehkä semmoisiin poliittisiin kysymyksiin, mitä liittyy tähän hyvinvointivaltion tulevaisuuteen, hyvinvointipolitiikkaan, eriarvoisuuteen. Mä aloittaisin mielelläni ihan yksinkertaisella tavalla miettimällä, että mikä on suomalainen hyvinvointimalli. Kollegani Helsingin yliopistolla Anu Kantola sanoi joskus muistaakseni näin, että Suomi on vähän tällainen köyhän miehen Ruotsi. Ja tää sillä lailla voi ehkä pitää paikkansa, että Suomi on tavallaan vähän aina tullut niin kuin Ruotsia jäljessä monella tavalla teollistumisessa, kaupungistumisessa ja myöskin tämmöisissä hyvinvointipoliittisissa uudistuksissa. Suomessa nämä
hyvinvointimallin kannalta keskeisimmät poliittiset uudistuksethan tehtiin silloin ehkä 60-, 70-, 80-luvulla ja pikkasen aina tavallaan niin kuin Ruotsia peesaten, mikä ei sillä lailla välttämättä aina ole huono asia, että me pystyttiin ehkä kans oppimaan Ruotsin mallista jotain ja katsomaan, että miten siellä on mennyt ja sitten vähän ottamaan sieltä se, mikä toimii hyvin ja jättämään pois se, mikä ei niin hyvin toimi. Ja voisi sanoa, että Suomi on niin kuin siinä mielessä kuitenkin, vaikka on tullut vähän jälkijunassa ja ei ehkä aina toteuttanut niin pitkälle näitä reformeja kuin Ruotsi, niin kuitenkin on ollut osa tämmöistä pohjoismaista hyvinvointivaltioperhettä, niin kuin Heikki tuossa kanssa totesi. Ja kaikki tuntee varmaan Pekka Kuusen, joka 60-luvulla vaikutti vahvasti sosiaalipoliittiseen keskusteluun Alkon hallituksen jäsen muun muassa. Pekka Kuusella oli tämmöinen ajatus, että hyvinvointipolitiikan avulla pitäisi tavoitella kansalaisen parasta. Ja tämä nyt on, voi kuulostaa vähän ympäripyörältä, mutta mä tulkitsen tämän sillä lailla, että tämä kansalaisen paras tarkoittaa nimenomaan, että politiikan avulla pitäisi yrittää lisätä ihmisten hyvinvointia. Ja Pekka Kuusela tässä 60-luvun sosiaalipolitiikkakirjassa oli myös tämmöinen ajatus, että tämä on suora lainaus. Jokaisella ihmisyksilöllä pitää nykyaikaisessa yhteiskunnassa olla samat mahdollisuudet oman persoonallisuutensa vapaaseen kehittämiseen. Ja nämä tasavertaiset mahdollisuudet oman persoonallisuuden vapaaseen kehittämiseen, niin Pekka Kuusen mukaan toteutuu nimenomaan silloin, kun valtio ottaa aktiivisen roolin tämmöisessä niin kuin hyvinvoinnin tuottamisessa. Ja käänteisesti voidaan siis ajatella, että jos on hirveän suuret erot rikkaiden ja köyhien välillä, niin kuin Heikki paljon puhui näistä eroista, niin silloin nämä mahdollisuudet niin kuin toteuttaa itseään ei toteudu niin hyvin. Eli siinä mielessä, kun Pekka Kuusi tavallaan voisi olla aika lailla niin kuin Heikin kanssa samoilla linjoilla, että nämä niin kuin erojen tasoittaminen on tärkeää just niin kuin sen takia, että ihmiset pääsee tavallaan niin kuin hyödyntämään sitä omaa potentiaalia toimia yhteiskunnassa. Sitä potentiaalia, mitä varmasti kaikilla on. No sitten tässä suomalaisessa hyvinvointimallissa, niin jos mietitään tätä poliittista puolta, niin meillä on ollut tämmöinen, mitä voisi ehkä kutsua hyvinvointipolitiikan kolmikannaksi. Nyt mä en tällä tarkoita ihan sitä kolmikantaa, mitä yleensä millä viitataan niin kuin valtio- ja työmarkkinajärjestöjen vuoropuheluun, vaan mä tarkoitan sitä, että meillä oli semmoinen piirre, että keskeiset ryhmittymät yhteiskunnassa niin onnistu sopimaan keskenään tämmöisistä edistyksellisistä yhteiskunnallisista uudistuksista. Nämä ryhmät oli tietenkin työläiset, työntekijät, maanviljelijät ja sitten työnantajat. Työläiset työntekijät, vasemmistopuolueet oli siellä edustamassa heitä, niin he ajoivat tämmöisiä ansiosidonnaisia etuuksia, joissa vaikutti se, että oli käynyt töissä ja saanut palkkaa. Maanviljelijät, Maalaisliitto, nykyinen keskusta, niin ajoivat tämmöisiä universaaleja, kansalaisuuteen perustuvia etuuksia, perusturva. Ja sitten työnantajat oli mukana näistä sopimassa, koska työnantajillakin oli tavallaan intressi siihen, että he sai jatkaa sitä yritystoimintaansa, heillä oli työvoimaa saatavilla ja osallistumalla näihin neuvotteluihin ja tekemällä joitain myönnytyksiä he pystyivät niin kuin esimerkiksi säilyttämään palkkamaltin sillä lailla, ettei palkankorotukset ollut välttämättä ihan niin tuhoisia työnantajien näkökulmasta. Tämä ei nyt ole siis mitenkään tarkoitettu, että tämä olisi niin kuin tämmöinen niin kuin täydellinen lista suomalaisesta hyvinvointimallista, mutta ihan vaan tämmöisenä niin kuin ajatuksellisena taustana, että mistä me nyt niin kuin puhutaan, kun oli asetettu tämä tärkeä kysymys, että tarvitseeko hyvinvointivaltio pelastusta. No okei. 90-luvulla meillä tapahtui jotain, mitä mä haluaisin nimittää hyvinvointipolitiikan peruutukseksi. Eli kun meillä oli aikaisemmin ennen 90-lukua suurin piirtein hahmottu tämmöinen, niin kuin, mikä on tässä diassa esitetty tämmöisenä niin kuin perinteisenä mallina. Tuossa on nyt 7 kohtaa ja
niitä voisi varmaan viilata, mutta suurin piirtein voisi ajatella, että siihen kuuluu niin kuin suhteellisen suuret, jos verrataan siis eri maita keskenään, niin korkeatasoiset sosiaaliturvaetuudet, kohtalaisen korkea progressiivinen verotus, kollektiiviset työehtosopimukset ja työsuhdeturva oli niin kuin kansainvälisessä vertailussa keskitasoinen. Ja sitten tämmöinen aktivointipolitiikka, jossa just otettiin niin kuin Ruotsista vähän mallia, tämän niin kuin ruotsalaisten ammattiliittoekonomistien Rehnin ja Meidnerin kehittämä tämmöinen aktivointipolitiikka, joka liittyy tähän täystyöllisyyden tavoitteeseen. Eli talouspolitiikalla ja sosiaalipolitiikalla haluttiin edistää sitä, että kaikki halukkaat pääsisivät töihin. Palvelut oli julkisesti tuotettu. No mitä tapahtui 90-luvulla? Tämä politiikka tavallaan niin kuin kääntyi niin kuin toisinpäin, tai miten sen sanoisi, niin kuin nurinpäin. Eli silloin, kun aikaisemmin haluttiin niin kuin suuria sosiaaliturvaetuuksia, niin tämän jälkeen pyrittiin niin kuin mahdollisimman pieniin sosiaaliturvaetuuksiin. Tuloveroista haluttiin jälleen mahdollisimman pienet, työehtosopimukset haluttaisiin niin kuin yksilölliselle tasolle, työsuhdeturva mahdollisimman pieneksi, pitäisi olla helppo irtisanoa ihmisiä. Aktivointipolitiikasta tuli nämä tiukat sanktiot, eli jos ei tottele viranomaisia, niin tukea leikataan. Talouspolitiikassa luovuttiin täystyöllisyyden tavoitteesta ja ruvettiin katsomaan inflaatiota, että talouspolitiikka tavoittelisi niin kuin vakaata inflaatiota. Ja talouspolitiikkaan tuli myös menokuri, eli haluttiin hillitä valtion menojen kasvua. Palvelujärjestelmässä ruvettiin katsomaan yksityisten palvelutuottajien perään ja syntyi tämmöistä niin kuin kilpailutusta, missä mihin viitattiin tässä videossakin, mikä me katsottiin. No, tämä on sillä lailla merkillinen tapahtuma, että miten voi tällainen niin kuin kääntyä yhtäkkiä. Niin kuin, että ensin on niin kuin yksi malli ja sitten se niin kuin kääntyy tavallaan päinvastaiseksi. Tämähän ei, niin kuin, ei tapahdu yhdessä yössä tämä muutos, se on niin kuin, tässä tärkeä, vaan että tämä on, niin kuin, kun mä hahmottelen nämä mallit, niin tämä tarkoittaa semmoista niin kuin politiikan suuntaa. Että politiikassa niin kuin, jokainen pieni uudistus askel askeleeltaan niin kuin, pyrkii kohti tätä, mitä mä oon tuossa nimittänyt kilpailuvaltion malliksi. No minkä takia tämmöinen sitten tapahtuu? No tässä on taustalla tietysti tämmöisiä isoja asioita, kun pääomaliikkeiden vapautuminen on myös yritysten ja elinkeinoelämän poliittisen vallan kasvu vaikutti siihen. Taloustieteellisen paradigman muutos, eli aikaisemmin kun oli tämmöinen keynesiläinen paradigma, se muuttui. Valtaviran taloustieteessä ruvettiin ajattelemaan tämmöisen uusklassisen taloustieteellisen paradigman mukaan, joka syntyi Chicagossa ja Amerikassa. Euroopan integraatio, Euroopan unioni, mielestäni keskeiset poliittiset linjaukset rakentuu tämän kilpailuvaltion mallin varaan, sekin on vaikuttanut siihen. Ja Suomessa erityisesti, tämähän ei ole siis mikään niin kuin suomalainen keksintö sinänsä tämä kilpailuvaltion malli, mutta mä oon vähän tutkinut niitä muutoksia, mitä silloin on tehty, niin, vertailevassa mielessä, niin Suomessa on aika niin kuin vahvasti ja tiukasti lähdetty niin kuin tähän kilpailuvaltion malliin, että vahvemmin kuin esimerkiksi muissa Pohjoismaissa. Ja tässä on niin kuin kans tärkeää huomata, että tämä muutos ei niin kuin syntynyt sillä lailla niin kuin ruohonjuuritasolla. Et ikään kuin kansalaiset niin kuin jäi tavallaan kannattamaan tätä perinteistä mallia. Eli nykyään kun tehdään näitä kyselytutkimuksia, niin suuri osa suomalaisista edelleen niin kuin kannattaisi tätä perinteistä hyvinvointimallia. Ja sitten niin kuin poliitikotkin, niin ne ei ole oikein suoraan niin kuin ikinä sanonut, että he ajaa tätä kilpailuvaltion mallia, vaan niin kuin poliitikot ja johtavat virkamiehet on oikeastaan aina sanonut, että he haluavat niin kuin säilyttää tämän perinteisen mallin. Ja nyt nämä muutokset, mitä tehdään, leikkaukset ja muut, niin ne on niin kuin sen takia, että me voitaisiin niin kuin säilyttää tätä mallia. Mutta sitten oikeasti on niin kuin se politiikka ja päätöksenteot niin kuin käytännön tasolla on kuitenkin noudattanut hyvin niin kuin toisenlaista ajatusrataa kuin mitä se perinteinen malli onkin ollut. Ja tämä julkinen keskustelu on sen takia ollut just vähän niin kuin hankalaa, koska niin kuin kukaan poliitikko ei ole voinut mennä julkisuuteen niin kuin sanomaan, että nyt niin kuin leikataan hyvinvointivaltiota, koska ihmiset vielä sitä kuitenkin kannattaa. No, työllisyyspolitiikan osalta niin voisi sanoa, että
Et työllisyyspolitiikan osalta niitä uudistuksia, mitä nyt on tehty 90-luvun jälkeen, niin on hallinnut tämmöinen tarjonnan taloustiede. Tästä kilpailuvaltion mallista, mikä tuohon on hahmoteltu, niin 5 ensimmäistä kohtaa tulee suoraan tarjonnan taloustieteestä. Ja se tarjonnan taloustiede tarkoittaa sitä, että aikaisemmin ajateltiin, että talouspolitiikalla, sosiaalipolitiikalla voidaan vaikuttaa talouden kysyntäpuoleen. Eli siihen, miten, niin kuin miten työvoima ja tuotteita kysytään niin kuin taloudessa. Niin tämän tarjonnan taloustieteen mukaan niin valtio ei voi vaikuttaa muuhun kuin tarjontapuoleen, eli työntekijöiden ja työnhakijoiden määrään. Sen takia me ollaan niin kuin leikattu sosiaaliturvaetuuksia, pienennetty tuloveroja, yksilöllistetty työehtosopimuksia ja pienennetty työsuhdeturvaa, koska me ajattelemme, että emme voi vaikuttaa kuin työvoiman tarjontaan. Tämä on niin kuin se logiikka. Ja tämä on oikeastaan vasta niin kuin tullut keskusteluun niin kuin muutama vuosi sitten, on niin kuin sanottu suoraan tällä lailla. Ja tässä on ollut Juhana Vartiainen ollut tärkeä tässä niin kuin muotoilemassa tämän tarjonnan taloustieteen niin kuin logiikan. Aikaisemmin puhuttiin aika väljästi, löyhästi tämmöisistä rakenteellisista uudistuksista, mikä ei varmaan niin kuin suurimmalle osalle ihmisille ei niin kuin avautunut, että mitä ihmettä tarkoittaa rakenteellinen uudistus. Joku saattaa siitä puhua vieläkin, mutta se tarkoittaa just näitä niin kuin tämän kilpailuvaltiomallin mukaisia uudistuksia, jos joku sanoo, että pitää tehdä rakenteellisia uudistuksia. Olisi niin kuin selkeämpi tavallaan puhua suoraan tästä työvoiman tarjonnan lisäämistä, niin kuin esimerkiksi Jyrki Katainen on niin kuin julkisuudessa sanonut, että valtio pitäisi niin kuin lisätä työvoiman tarjontaa vieläkin enemmän. Mikä tästä politiikasta sitten seuraa? Te varmaan olette jo ehkä tehnyt niin kuin omat päätelmänne tästä, että jos siis noudatetaan tätä kilpailuvaltion mallia, niin se on aika selkeä, että tuloerot kasvaa, työmarkkinoilla hierarkiat kasvaa, eli tämmöisten niin kuin heikkojen ja hyvien työpaikkojen niin ero kasvaa. Työehdot heikkenee, reaalipalkat kasvaa ainoastaan hitaasti työmarkkinoilla, kun taas sitten pääomatulot on ruvennut kasvamaan paljon nopeammin. Mitä tämä kilpailuvaltion politiikka tarkoittaa palveluiden osalta sitten? Mä oon hahmotellut nyt tämmöisen kuvion tässä, joka on vähän tämmöinen niin kuin skenaariotyyppinen. Mutta näkyykö tämä kauhean hyvin? Tämä on niin kuin osittain tämmöinen uhkakuva, mutta osittain mun mielestä se saattaa olla myöskin niin kuin realismia. Palveluiden osalta me ollaan hieman niin kuin ongelmallisessa tilanteessa sen takia, että voidaan ajatella, että siellä on niin kuin kaksi tämmöistä tärkeää toimijaa. Ja toinen on tässä on monikansalliset hyvinvointipalveluyritykset. Eli te olette huomannut varmasti tämän kehityksen, että tämmöiset pääomasijoitusrahastot ostaa terveys- ja hyvinvointi- ja sosiaalipalveluyrityksiä. Ja monissa Euroopan maissa esimerkiksi pyrkii laajentamaan markkinaosuuksia sitä mukaan, kun valtiot yksityistää näitä palveluita. Ja näissä nyt on se piirre, että siis nämä pääomasijoittajat niin ne niin kuin tavoittelee aika tämmöisiä niin kuin lyhyen tähtäimen voittoja. Ja se voi johtaa sitten siihen, että nämä monikansalliset terveys- ja hyvinvointipalveluyhtiöt laittaa tämän voiton tavoittelun edelle ja sitten niin kuin nämä palveluiden laadun vasta sitten sen jälkeen. Ja näillä yrityksillä on myös intressi yrittää vaikuttaa hallituksiin, lainsäädäntöön niin, että voitaisiin niin kuin yksityistää vielä enemmän näitä palveluita. Ja sitten myöskin niillä on intressi yrittää vaikuttaa julkiseen keskusteluun, että kansalaismielipide kääntyisi näille yrityksille myönteiseksi. Hallitukset on toinen keskeinen toimija tässä kuviossa. Eli jos hallitukset niin kuin jatkaa tätä julkisten menojen leikkausta, mitä on periaatteessa niin kuin aika pitkään jo harrastettu tätä menokurin politiikkaa, niin se tietysti heijastuu niin kuin omalta osaltaan niin kuin terveyspalveluihin. Siis pienemmillä resursseilla on hirveän paljon vaikeampaa tuottaa laadukkaita terveys- ja hyvinvointipalveluita, niin kuin varmasti tiedät.
Ja tämä johtaa niin kuin samalla, kun hallitukset yrittää pienentää menoja, niin tästä yksityistämisestä tulee houkutteleva vaihtoehto. Eli jos me yksityistetään palveluita, niin meidän ei tarvitse niin kuin välttämättä maksaa niistä niin paljon, koska on niin kuin tämmöinen uskomus, että yksityiset palvelut on niin kuin halvempia kuin julkisesti tuotetut. Ja sen takia on niin kuin tämmöinen kehityskulku, jolla yritetään laajentaa näitä markkinoita koko ajan. Ja sitten on tämä kilpailutus on tässä se oleellinen solmukohta, missä nämä yritykset tulee niin kuin kuvaan mukaan ja ne voittaa tietysti näitä kilpailuita niin kuin tinkimällä tästä laadusta. Ja tämä johtaa, niin kuin, jos kysytään, että minkä takia perusterveydenhuolto rapautuu, niin tämä on niin kuin yksi tämmöinen skenaario, mikä on mielestäni hyvä pitää mielessä. Että jos samaan aikaan niin kuin karsitaan resursseja, yksityistetään ja heikennetään niin kuin, palvelutyöntekijöiden työehtoja, niin kyllä ne silloin rapautuu ne palvelut, ei siitä pääse mihinkään. Että ja silloin se ongelma niin kuin on just siis silloin sen eriarvoisuuden takia. Että jos meillä on niin kuin heikosti toimeen tulevia ihmisiä, jotka on sidottuja näihin rapautuviin perusterveydenhuollon palveluihin, ja sitten on taas toisaalta hyväosaisten joukko, jotka pääsee työterveyshuollon palveluihin, niin jos tämän noidankehän annetaan niin kuin jatkuu, niin silloin tämä eriarvoisuus syvenee. Eli tämä on, tavallaan nyt vähän tällainen inhorealistisesti kuvattu tämä tilanne, missä me niin kuin ikään kuin ollaan. Mutta nyt me ehkä sitten päästään tavallaan tähän ydinkysymykseen, että mitä meidän nyt pitäisi tehdä. Että tässä on niin kuin haasteita, ja voisi sanoa, niin kuin, että mun mielestä me ollaan niin kuin tällä hetkellä vähän semmoisessa tilanteessa, että tämä niin kuin Pekka Kuusen muotoilema hyvinvointimalli alkaa niin kuin rapautua sen verran pahasti, että niin kuin nyt pitäisi oikeasti päättää, että halutaanko me sellainen niin kuin anglosaksistyyppinen malli, jossa oikeasti on niin kuin pienet verotukset, korkeat tuloerot ja markkinat hoitaa asiat. Jos me halutaan, niin mun mielestä se pitäisi niin kuin sanoa suoraan, että nyt niin kuin halutaan tällainen malli ja sitten niin kuin lähteä tekemään niitä uudistuksia sen suuntaan. Mutta jos me taas haluttaisiin kehittää edelleen tätä meidän perinteistä niin kuin pohjoismaalaista hyvinvointivaltion perintöä, niin se on ihan mahdollista. Koska hirveästi mun mielestä keskustellaan siitä, että talous sääntelee, niin kuin taloudelliset reunaehdot sääntelee meidän hyvinvointipoliittista päätöksentekoa. Mun mielestä ei sääntele. Mun mielestä me voidaan tehdä semmoisia poliittisia ratkaisuja, jotka lisää meidän hyvinvointia. Ei ne Pekka Kuusen muotoilemat tavoitteet, niin ei ne ole mahdottomia toteuttaa niin kuin tänäkin päivänä. Ja mä esittäisin tässä nyt sitten lopuksi tämmöistä, mitä voisi kutsua hyvinvointipolitiikan peruutuksen peruutukseksi. Eli kun esitin tämän, että tapahtui silloin tämä hyvinvointipolitiikan peruutus, jossa se ikään kuin käännettiin se vanha hyvinvointimalli niin kuin nurippäin, lähti eriarvoisuus kasvamaan ja näin, niin ihan vielä niin kuin olisi mahdollista tehdä tämmöinen niin kuin peruutuksen peruutus. Ja tässä on nyt muutamia ideoita siis ihan, ja mielelläni niin kuin tavallaan kuulisin teiltä, ja olisi tosi kiva keskustella näistä niin kuin toimenpiteistä, että mitkä voisivat olla semmoisia hyviä. Mutta tässä on sosiaaliturvan osalta, niin mun ehdotus olisi tämmöinen. Mä en ole valitettavasti vielä ehtinyt tämän osallistavan sosiaaliturvan työryhmän raporttia lukemaan, että mitä ne on siellä kehitellyt. Mutta mun esitys olisi semmoinen, että nyt kun on kiristetty näitä sosiaaliturvan ehtoja, mun mielestä pitäisi päinvastoin helpottaa sosiaaliturvaan niin kuin pääsemistä. Koska se pienentäisi eriarvoisuutta. Eli kun nyt ollaan lisätty vastikkeellisuutta, mun mielestä pitäisi vähentää vastikkeellisuutta. Ja se visio voisi olla joku semmoinen niin kuin perustulo, että siinä ei olisi niin kuin sitä vastikkeellisuutta ollenkaan. Tuloeroja voisi lähteä tasoittamaan ihan hyvin. Mun mielestä voisi verotuksen progressiota lisätä. Sitä on nyt vähennetty hirveän paljon. Regressiivisten verojen osuus on lisääntynyt. Ja ei ole mun mielestä siihen mitään syytä. Jos me halutaan oikeasti säilyttää se hyvinvointimallia, niin voidaan lisätä verotuksen progressiota. Rikkaalta vaan lisää veroja ja sitten tuorot tasoittuu sitä myötä. Ja myöskin varallisuuserojen tasoittaminen olisi tärkeää. Eli siis me voidaan tehdä semmoisia sosiaaliturvan muotoja, joissa tasoitetaan myöskin varallisuutta. Varallisuusveroja voidaan, Juho Saarella on tämmöisiä
ideoita, miten voisi varallisuuseroja tasoittaa. Tämä Liberan perustilimalli oli yksi semmoinen. Jos siihen lisättäisiin tavoite tasoittaa varallisuuseroja, niin se olisi mun mielestä hieno asia. Täystyöllisyyteen voidaan, mun mielestä voidaan pitää sitä ajatusta esillä. Se vaatisi tietenkin tämmöisiä Euroopan tason päätöksentekoa. Meidän pitäisi uudistaa Euroopan keskuspankin peruskirja muun muassa, mutta se on ihan mahdollista tehdä. Me voitaisiin asettaa inflaatio tavoite esimerkiksi 4%. Ja tähän liittyen meidän pitäisi huolehtia siitä, että hyvinvointivaltion rahoitusvaje paikataan. Eli kun me ollaan laskettu verotusta, niin totta kai niin kun meidän hyvinvointivaltion rahoitus rapautuu, jos me lasketaan verotusta. Mutta tähän liittyy tämmöinen asia, että nyt elää hyvin vahvasti tämmöinen myytti valtion velkaantumisen niin kuin ongelmista. Ja nyt pitäisi, niin kuin aluksi pitäisi niin kuin murtaa tämä ajatuslukko siitä, että valtion velkaantuminen on paha asia, koska se ei niin kuin välttämättä sitä ole. Ja tässä nyt se, mikä on ylläpitänyt tätä myyttiä, on siis se, että on rinnastettu monesti niin kuin valtion talous ja yksityinen talous toisiinsa. Eli on sanottu, että ikään kuin valtio elää yli varojensa, ja sen takia ei voi tehdä sitä ja sitä ja tätä hyvinvointipolitiikkaa, koska meillä ei ole siihen varaa. No nyt jokainen ymmärtää, että valtio ei ole niin kuin sama asia kuin yksityishenkilö. Yksityishenkilö, minä en voi elää yli varoja, niin se niin kuin loppuu lyhyen. Mutta valtio on hirveän paljon erilainen kuin yksityishenkilö. Valtiolla on veronkanto-oikeus, valtiolla on, ellei se kuulu euroon, niin sillä on oma keskuspankki. Valtio voi periaatteessa elää ikuisesti, jos ei tapahdu mitään muuta. Hirveän paljon asioita, jotka erottaa valtion yksityishenkilöstä. Silloin tämä velkaantuminenkaan ei ole ongelma, koska se tilanne on hirveän paljon erilainen. Keskuspankki esimerkiksi voi ostaa valtion velkakirjoja, niin kuin USA:ssa se on tehnytkin. Ainoa oikeastaan, mikä rajoittaa valtion velkaantumista, on inflaatio. Eli jos inflaatio lähtee kiihtymään hirveästi, niin silloin pitää katsoa sitä valtion velkaantumista. Nyt ei mun mielestä sitä ongelmaa ole. Eli tämä on ihan, tämä keskustelussa on mun mielestä kummallisella tavalla tämmöisiä myyttejä, että joku luottoluokituslaitos niin kuin estää meitä velkaantumasta. Ei se mene niin. Työttömyyspolitiikassa työttömien omien ideoiden hyödyntäminen. Se olisi mun mielestä tämmöinen tärkeä suuntaus, mitä voisi miettiä paremmin, koska meillä on hirveän paljon työttömiä, mutta heillä on mun mielestä suuremmoinen potentiaali toteuttaa itseään ja tehdä asioita. Meidän pitäisi niin kuin työllisyyspolitiikassa, aktivointipolitiikassa miettiä, miten me saataisiin näiden työttömien omat ideat niin kuin paremmin käyttöön. Ja tässä on poliittisessa keskustelussa on ollut tämmöisiä niin kuin starttirahan uudistamista, mikä on mun mielestä lupaava suuntaus. Siinä voisi olla tämmöisiä vaikka ajatuksia, että starttirahan voisi yrittää yhdistää tämmöiseen niin kuin alkavan yrityksen niin kuin rahoitukseen, tämmöiseen startup-rahoitukseen, jolloin niin kuin työttömät voisi lähteä mun mielestä aikaisempaa paremmilla edellytyksillä ideoimaan omia yrityksiä, keksimään niin kuin itsellensä työtä. Me voitaisiin kehittää esimerkiksi erilaisia sosiaalisia investointirahoja, rahastoja paikalliselle tasolle, jotka voisi rahoittaa työttömien semmoista omaehtoista toimintaa. Nämä tämmöiset aikapankkialoitteet, ruokaosuuskunnat on mun mielestä hirveän hyviä, joita voisi lähteä niin kuin tukemaan, niihin voisi ottaa työttömiä mukaan ja niitä voisi, sitä toimintaa voisi rahoittaa. Kilpailulainsäädäntö pitäisi uudistaa. Tämä on siis, nämä kaikki on nyt tämmöistä, niin kuin, tämä on tämmöistä niin kuin visioimista, jos me siis haluttaisiin säilyttää tämä meidän hyvinvointimalli. Tämä on niin kuin, sen takia pitää niin kuin muistaa, että tämä on tämmöistä, ja tämä on tämmöistä niin kuin mun henkilökohtaista ajatuksen juoksua, että nämä voi olla tyhmiä nämä ideat, mutta mun mielestä meidän pitää jotain yrittää miettiä. Kilpailulainsäädäntö pitäisi uudistaa, ja se pitäisi uudistaa niin, että sosiaali- ja terveyspalvelujen ulkoistamista ei pitäisi säädellä tällä kilpailulainsäädännöllä, vaan se pitäisi säädellä niin kuin omalla lailla, jolloin me voitaisiin miettiä, että mitkä ne on ne fiksut ehdot, joilla me ulkoistetaan sosiaali- ja terveyspalveluja. Nyt ne menee liikaa niin kuin tämmöisellä talouslogiikalla, markkinalogiikalla. Ja tämä on ihan mahdollista kanssa tehdä. Silloin kun me tehtiin 2007 meidän kilpailulaki, niin
silloin oli Elina Pallola, varmaan tuntee tämän kuvion myöskin hyvin, mutta silloin mun mielestä sanottiin, että toi Euroopan unionin kilpailudirektiivi ei välttämättä velvoita niin kuin meitä sääntelemään sosiaali- ja terveyspalvelujen ulkoistamista kilpailulainsäädännöllä. Mutta se tehtiin niin kuin kuitenkin. Eli siis Suomi kansallisella päätöksellä niin kuin sisällytti tämän kilpailutuksen tähän niin kuin sosiaali- ja terveyspalvelujen kilpailutuksen tähän kilpailulainsäädäntöön. Ja se peruste oli, että EU:n perussopimus niin kuin ikään kuin vaatisi tätä, kun perussopimuksissa on tämä palveluiden vapaa liikkuvuus. No nyt mun mielestä mikään ei estä niin kuin tulkitsemasta fiksummin tätä perussopimusta niin kuin meidän kannalta, mikä olisi meidän palveluiden kannalta niin kuin paras. Eli me voitaisiin ihan hyvin nyt tehdä semmoinen muutos mun mielestä, että ei tarvitsisi niin kuin tällä kilpailulainsäädännöllä säädellä näitä sosiaali- ja terveyspalveluiden ulkoistamista. Sitä kautta voitaisiin mun mielestä myöskin niin kuin parantaa sosiaali- ja terveyspalveluiden työntekijöiden työehtoja ja työolosuhteita, jos me voitaisiin miettiä fiksumpia tapoja ulkoistaa niitä. Mikä on oleellinen taas asia näiden palveluiden laadun kannalta? Mun mielestä paljon enemmän pitäisi miettiä palveluiden laatua kuin sitä, että miten paljon me säästetään jostain palveluiden tuotannosta. Eli nyt kun on tämä sote-uudistus, mistä on puhuttu, eli tehdään isompia yksiköitä, niin mun mielestä se keskustelu rajoittuu hirveän paljon siihen, että onnistuuko se uudistus säästämään lisää rahaa vai ei. Meidän pitäisi mun mielestä keskustella siitä, että miten me saadaan niitä kaikkein laadukkaimpia terveyspalveluilla, miten me saadaan semmoiset rakenteet, jotka vähentää sitä eriarvoisuutta niiden palveluiden saatavuudessa mahdollisimman paljon. Ja tähän liittyy tämä resurssikysymys. Eli siis jos me jatketaan tätä menokurin politiikkaa ja jatketaan resurssien kaventamista jatkuvasti, niin voidaan olla aika varmoja, että ne laatu tulee heikkenemään. Eli meidän pitäisi kääntää, me voidaan laittaa lisää resursseja terveyspalveluihin, sosiaalipalveluihin, se on ihan poliittisesta päätöksestä kiinni. Mä lopettaisin tämmöiseen ajatukseen, että talous on vain väline ja hyvinvoinnin pitäisi olla päämäärä. Noin, kiitokset tuosta Johannes erittäin värikkäästä ja varmasti ajatuksia herättävästä esityksestä. Meillä on keskustelulla aikaa 10 minuuttia, eli hyvinkin runsaasti. Puheenjohtaja saa taas lämmittelykysymyksen aloittaa. Eli mulle jäi vähän epäselväksi, että mitenkä julkiselle velkaantumiselle vain inflaatio on vaarana. Voitko vähän avata, koska mä olen aina ymmärtänyt, että kyse on juuri siitä, että valtion obligaatiot pitää myydä aina tietyn 5-10 vuoden välein. Ja periaatteessa velka pitää uusia. Ja sen takia se luottoluokittajat on niin tärkeässä asemassa siinä, koska sä joudut... Siinä mielessä valtio eroaa juuri kotitaloudesta. Kotitalous menee ottaa pankista lainaa vaikka asuntoa vastaan 80 vuodeksi, mutta valtio ei ota varsinaisesti lainaa, vaan se myy obligaatioita 50 tällä. Ja sitten aina maturoituu tietyn väin käytännössä jatkuvasti. Ja siellä on Suomessakin on valtionkonttorissa harmaapukuisia diilereitä, jotka päivittäin ostaa. Ne saa rahaa, kun vanhat obligaatiot maturoituu ja sinne joutuu ostamaan niitä koko ajan. Eli se on tämän takia aina niin kuin päivittäin periaatteessa Suomi aina ostaa ja myy velkakirjoja. Ja sen takia ne luottoluokittajien, tämä on se vanha vitsi, mitä Bill Clinton sanoi, että kun hän oli presidenttinä ja hän turhautui juuri näihin luottoluokittajien valtaan ja siihen rajoitteeseen, että minkä takia Yhdysvallat ei voi ottaa lainaa lisää markkinoilta, kun talousneuvonantajat sanoivat, että luottoluokittajat hermostuu ja nostaa korkoa, meidän valtiolainan korkoa, niin Bill Clinton turhautui siihen, että seuraavassa elämässään hän haluaa palata tähän maailmaan mahtavana henkilönä, eli luottoluokittajana. No joo, mutta voitko vähän avata sitä, että mitä tekee inflaatio? Niin joo, tämä on tosi tärkeä kohta siis. Ehkä semmoinen täsmennys, että luottoluokittajathan ei määrittele sitä korkoa, vaan ne tekee luottoluokituksen, joka sitten niin kuin markkinat ikään kuin määrittelee sen koron. Mutta nyt kannattaa muistaa keskuspankin rooli. Mitä tekee keskuspankki? Se voi painaa loputtomasti periaatteessa rahaa. Ja että niin kuin rahasta ei ole niin kuin sillä lailla pulaa. Nyt kun sanotaan, että meidän pitää menokuria, koska luottoluokittajat
heikentää meidän luottoluokitusta ja sitä kautta korko nousee, niin se on väärä ajatus sen takia, koska nyt niin kuin euroalueella menee niin kuin se tilanne hirveän monimutkaiseksi, mutta oleellista siinä on se, että Euroopan keskuspankin pääjohtaja Mario Draghi ilmoitti, oliko se heinäkuussa 2012, että Euroopan keskuspankki tulee tekemään kaikkensa euron pystyssä pitämiseksi. Tämä tarkoittaa sitä, että jos luottoluokittaja heikentää jonkun euromaan luottoluokitusta ja se korko uhkaa lähteä nousemaan, Euroopan keskuspankki ostaa toissijaisilta velkamarkkinoilta sen kyseisen maan velkakirjoja, kunnes se korko lähtee laskemaan. Tämä ei ole mitään rakettitiedet, kaikki tietää tämän tavallaan. Eli silloin tämä menokurivaatimus niin kuin raukeaa. Meidän ei tarvitse välittää niistä luottoluokittajista. Ja ainoa, siis se, niin kuin mikä mä sanoin, se pitää paikkansa, ainoa, mikä niin kuin säätelee sitä niin kuin, tai rajoittaa valtion velkaantumista, on inflaatio. Koska silloin, kun valtion alijäämäisellä budjetilla luo kysyntää talouteen, talouskasvu lähtee kiihtymään, palkat voi lähteä nousemaan, hinnat voi lähteä nousemaan, inflaatio saattaa lähteä kiihtymään. Jos se inflaatio kiihtyy hirveän paljon, sanotaan johonkin 5%, niin silloin on valtion syytä niin kuin miettiä, että pitäisikö niin kuin budjettia vaikka tehdä vähän ylijäämäiseksi. Mutta muuten sillä velkaantumisella ei ole mitään väliä. Eikä juuri silloin inflaatio lähde lauttaa, kun keskuspankki painaa rahaa? Kyllä, sen takia sitä pitää seurata sitä inflaatiota. Mutta nyt meille niin kuin inflaatio ei ole se ongelma. Niin kuin mun pointti on se, että kun sanotaan, että valtio elää yli varojensa, niin se on niin kuin hirveän niin kuin harhaanjohtava mielikuva. Se ei ole se ongelma, ja valtiota ei pidä rinnastaa yksityistalouteen. Joo, ole hyvä. Kiitoksia. Nyt on jälleen odottava mikkiin esitettävä tämmöinen kysymys. Eikä tuohon ihan inflaatioon, mistä äsken nyt puhuttiin, että tämmöinen malli, missä keskuspankki alkaa setelin rahoittamaan julkista taloutta, niin meillä on hyvä esimerkki lähihistoriasta, vaikkapa Zimbabwesta, mistä lopulta tämä malli johtaa siihen, että rahalla ei ole mitään enää merkitystä ja käytännössä inflaatio on täysin räjähtänyt käsiin, että siinä vaiheessa, kun joudutaan joka päivä tai joka tunti lisäämään muutama 100 seteleiden perään, niin tämä nyt ei välttämättä ole se ehkä tavoiteltava malli. Tässä on aika paljon hyvinkin kyseenalaisia. Se on jopa tämmöisiä mutkat suoriksi malleja ja ajatuksia, niin mä kysyisin, että jos ei oteta huomioon tätä niin kuin ajatusta, että voidaan painaa rahaa lisää ja sillä niin kuin huolehtia tästä meidän julkisten palveluiden turvaamisesta, niin Suomen talouden ongelma on se, että meillä työikäinen väestö uhkaa tulevaisuudessa vähentyä, eli se absoluuttinen työmäärä, mitä me tehdään, niin se uhkaa vähentyä. Ja me tiedetään, että meidän hyvinvointi muodostuu loppupeleissä siitä, että mitä me tehdään ja valmistetaan toisillemme. Niin mikä on sun näkemys sitten sille, että miten me Suomessa, miten meidän hyvinvointiyhteiskunta selviää tästä haasteesta? Miten me rahoitetaan nämä kasvavat sosiaalipalvelut ja muuta? Eli käytännössä, miten me lisätään sitä meidän työn määrää, työllisyyden määrää tässä maassa, että me selvitään näistä tulevaisuuden haasteista? No toi on tietenkin tosi oleellinen kysymys. Että mä tässä niin kuin talouspolitiikassa niin mä kääntyisin näiden niin sanottujen jälkikeynesiläisten puolen. Et mun mielestä on hirveän omituista, että kun me noudatettiin hirveän pitkään näiden uusklassisten taloustieteilijöiden politiikkasuosituksia, muun muassa tästä menokurista ja valtion menojen niin kuin pienentämisestä, niin se johti tämmöiseen maailmanlaajuiseen finanssikriisiin. Niin mun mielestä on hirveän omituista, että me ei olla niin kuin ruvettu kauheasti kyseenalaistamaan näitä talouspoliittisia ideoita, jotka johti tähän kriisiin, vaan oikeastaan me niin kuin jatketaan niillä samalla talouspoliittisella doktriinilla, ikään kuin mitään kriisiä ei olisi ollut. No nyt joitain on siis tämmöisiä, jotka kutsuu itseään niin kuin jälkikeynesiläisiksi. Kannattaa muistaa, että hyvinvointivaltio rakennettiin tällä keynesiläisellä aikakaudella. Et nyt niin kuin kannattaisi ehkä vähän enemmän katsoa, että mitä näillä jälkikeynesiläisillä talouspoliitikoilla olisi niin kuin sanottavana. Ja siellä on se ajatus just, että siis valtio voi vaikuttaa talouden kokonaiskysyntään, siis esimerkiksi alijäämisellä budjetilla. Silloin kun kokonaiskysyntä lisääntyy, työllisyys lisääntyy, talous kasvaa ja syntyy näitä hyviä kehiä. Heikki puhui niistä hyvistä kehistä. Eli jos me saataisiin, niin kuin, jos me ruvettaisiin noudattamaan tätä keynesiläistä talouspoliittista logiikkaa, niin meillä voisi olla mahdollisuus palauttaa näitä hyviä kehiä, joka lisää myöskin työllisyyttä.
Kiitos. Sitten on puheenvuoro edustaja Peräkylän paikalta. Joo, Risto Asikainen Kuopiosta edelleenkin. Tässä nämä kaikkihan periaatteessa voidaan toteuttaa oikein hyvinkin, jos se on poliittisesta tahdosta kiinni, kun muistetaan vaan kenen joukossa seisotaan, hengessä voisi todeta näin. Ja hyvänä esimerkkinä nyt, kun eletään tässä vaikkapa sote-hurmiossa, niin tähän korreloituu talouteen. Ja siinä kuitenkaan niin kuin, ei ollut nyt sitten valmiutta tehdä ja sitä henkeä, mitä korostit myöskin, että mikä on valtion rooli tai julkisen puolen rooli ja mikä on bisneksen rooli. Eli nythän taas olisi pitänyt ihan oikeasti tehdä myöskin, että mitkä hoitaa bisnes ja mitkä hoitaa julkinen puoli ja rahoitus kulkee sen mukaan. Julkinen rahoitus kulkee julkiselle puolelle ja bisnes hoitaa bisnes. Jos me ollaan kuitenkin, korostetaan oikein todella suuresti, että me eletään ikään kuin markkinataloudessa, eihän me eletä, leikistä me eletään. Että tämä bisnes ei pysy pystyssä, jos me ei tueta verovaroilla. Eli silloin pitäisi niin kuin olla rehellisesti siinä ihan oikeasti, että ollaan sitten bisneksessä. Mutta sitten tässä on paljon näitä esimerkiksi kilpailulainsäädäntöjä ja myöskin näitä monia asioita, joita me niin kuin tulkitaan sitten paljon sitten tiukemmin, mitä kevyemminkin voitaisiin tulkita. Haluatko Johannes vastata? Ei, ihan hyvä kommentti. Siellä. Olkaa hyvä. Täältä perältä Arolo-Tapio Lappeenranta. Täystyöllisyys, sehän tiedetään, että se on tavoitteena ja se on hyvä tavoite. Muutama vuosi sitten oli Kolmos-TV:ssä Karhuvaara haastateltavana joku pitkälle koulutettu professori, joka esitti, että kaikki Kehä Kolmosen ulkopuolella olevat työpaikat on lopetettava. Ne on helsinkiläisten verovaroilla tuettuja. Sitten nyt tämä nuorekas ruotsalainen kansanedustaja, 80, esitti, että maatalous Suomessa pitää lopettaa. Tämä on semmoinen yhtälö, että tällä ei taida tämä täystyöllisyys Suomessa ihan hetkessä toteutua. Minun mielestä on tärkeää ruveta nyt puhumaan, ei pelkästään näistä oikeuksista, vaan ruvettava puhumaan velvollisuuksista. Mitä velvollisuuksia kuntalaisilla on, jotta tämä yhtälö lähtee liikkeelle ja selvitään tässä talouslamasta? Kiitokset. Onko? Joo, ei, toi kuulostaa mun mielestä niin kuin tämmöisellä niin kuin arvokeskustelutasolla, niin kuin, jos puhutaan niin kuin yhteiskunnan arvoista, niin kuin, että oikeuksiin kuuluu aina velvollisuudet, että hyvinvointivaltio tavallaan luo tiettyjä oikeuksia, mutta sitten on niin kuin yksilöllä on myöskin niin kuin velvollisuuksia. Voisi ajatella, että yksilöllä on semmoisia velvollisuuksia toimia niin, että muiden niin kuin oikeudet toteutuu mahdollisimman hyvin. Tämä voisi olla yksi tapa muotoa. Mutta tämä on tietenkin iso keskustelu. Ilmeisesti vielä toinen kommentti otetaan sieltä. Ole hyvä. Meillä on hieman aikaa vielä. Siellä, toivottavasti tämä ei mene ihan muutaman ihmisen väittelyksi, mutta tässä yhteydessä täytyy jotenkin todeta, että en tiedä mistä maailmasta itse tulen, mutta ainakin siinä omassa maailmassa, missä minä elän, niin en mä näe, että olisi semmoinen niin kuin valtiolla olisi loputon tarve lisätä markkinoilla kysyntää, koska onhan se fakta, että jokainen meistä, kyllähän me kysymme koko ajan hyödykkeitä ja tavaroita ja palveluita. Ainut asia, mistä riippuu näiden kyseiden palveluiden ja hyödykkeiden hinnasta. Että kyllä meillä ihmisillä kuluttajina ihan loputtomasti piisaa niitä mielitekoja, että sitä kysynnästä ei sinänsä ole ongelma. Ongelma on tavallaan siitä, että paljon meillä on varaa käyttää näihin kyseisiin hyödykkeisiin ja palveluihin, ja ennen kaikkea siitä, että minkä hintaisia ne on. Tämä ajatus tästä täystyöllisyydestä, puhutaan noin 2% työllisyydestä, niin sehän olisi tavoitteena todella hyvä. Mutta se, miten siihen täystyöllisyyteen käytännössä päästäisiin, niin näkisin tässä tuohon Hiilamon aikaisempaan esitykseen, näkisin tärkeämmäksi ottaa huomioon se, että millä tavalla, tai sanotaanko, että kyllähän työtäkin kysytään. Yritykset kysyy työtä, eri asia tuleeko se työ tehtyä, niin se riippuu myös siitä työn hinnasta. Tällä hetkellä valitettavasti tämmöiset matalan koulutuksen alat, me huomataan globalisaation paineessa, niin se työ siirtyy meidän rajojen ulkopuolelle. Se siirtyy pois Euroopasta ja se on koko eurooppalainen ongelma. Ja kuka tässä häviää? Tässä häviää se eurooppalainen asukas, jolla on matalasti vähän koulutusta, jolla ei ole niin paljon avuja työmarkkinoille, jotka on tehnyt ennen suorittavia fyysisiä duuneja. Ne on tässä yhtälössä häviäjiä. Ja mä lähtisin tällaisesta pilvilinna-kermakakku-ajattelusta, millä ei ole minkäänlaista todellisuuspohjaa todellisen talouden ja talouden mekanismien kanssa,
jalostamaan Hiilamon ajatusta, mikä oli mun mielestä aivan loistava tuossa erillisen luonnon lopussa, ja miettiä sitä, että millä tavalla me huolehditaan näistä meidän yhteiskunnan ihmisistä, joten työmarkkinakyky ei kansainvälisesti ole, tai se ominaisuudet plus se hinta, mitä sitä palkasta tai työstä haluaa, niin ne ei oikein kohtaa, että miten me voidaan tukea näiden suomalaisten matalasti koulutettujen työllistymistä ilman, että kuitenkaan luodaan tämmöistä niin kuin tällä hetkellä hyvinvoivista ihmistä tehdään työssäkäyviä köyhiä. Et jäi vähän huono maku tästä esityksestä, että harmi, että oli näin päin nämä luennot. No kiitokset. Näihin sanoihin on hyvä lopettaa. Ainakin tuli molemmat näkökannat nähtyä esityksissä. Aplodit molemmille esittelijöille, Heikki Hiilamolle ja Joonas Karaselle.